Katsotaan tämmöistä tilannetta, jossa on biljardipalloja, eli 1-8 pallot on yksivärisiä ja valkoraidallisia on 9-15 pallot. Ja sitten on vielä yksi numeroimaton valkoinen pallo, eli kivi. Nyt tässä esimerkissä mulla on laatikko, vaikka pahvilaatikko, jossa on 8 yksiväristä ja 7 raidallista palloa, mutta tässä nyt ei ole sitä valkoista palloa. Ja katsotaan muutamien kysymysten avulla, miten me saadaan tästä eri todennäköisyyksiä aikaiseksi tästä tilanteesta. Eli eka kysymys A olisi se, että nostetaan laatikosta yksi pallo ja millä todennäköisyydellä tämä yksi nostettu pallo on yksi värinen. Ja tämähän onkin simppeli, eli siellä on yhteensä 15 palloa, 8 yksiväristä ja 7 raidallista, ja näistä 15 pallosta 8 on yksivärisiä, jolloin todennäköisyys, että kun nostetaan umpimähkään silmät sidottuna sieltä laatikosta yksi pallo, niin että se on yksivärinen, niin on 8/15 osaa, että pallo on yksivärinen. No, sitten katsotaan tämmöistä toista tilannetta, jossa nostetaan samasta laatikosta perättäin 2 palloa, ja millä todennäköisyydellä molemmat pallot ovat yksivärisiä. Ja tämä on nyt tämmöinen par excellence tilanne, jossa se ensimmäinen nosto vaikuttaa siihen seuraavaan nostoon. Eli kun ekalla nostolla ollaan niistä 8 yksivärisestä pallosta otettu 1 sieltä laatikosta pois, eikä sitä ole palautettu sinne, niin siellä on enää jäljellä vain 7 niitä yksivärisiä palloja. Jos ekalla kerralla nostettiin yksivärinen pallo eikä raidallista, niin raidallisia palloja on edelleen siinä laatikossa 7. Ja yhteensä raidallisia yksivärisiä palloja on siinä laatikossa 14. Nyt on kahdella tavalla mahdollista ratkaista. Ja käydään tässä ekana semmoinen tapa, joka perustuu tähän tulosäännön käyttöön. Jos meillä on 2 tapahtumaa, sen ekan pallon nosto ja tokan pallon nosto, ja me halutaan, että molemmilla kerroilla tulee se yksivärinen, niin nämä molemmat tapahtumat tapahtuu, että tulee yksivärinen. Silloin meidän pitää nämä todennäköisyydet kertoa keskenään tämän tulosäännön nojalla, jolloin saadaan sitten, että kumpikin pallo on yksivärinen, siis eka pallo on yksivärinen ja sitten se toinen nostettu pallo on yksivärinen, niin 8/15 osaa kertaa 7/14 osaa. Ja nyt tämä 7/14 osaa supistuu 1/2, josta sitten saadaan 8/30 osaa, joka on sama kuin 4/15 osaa. Katsotaan sitten tämä toinen tapa laskea tämä. Eli tässä on nyt tämä ihan sama B-kohta. Ja alkutilanne on siis, että laatikossa on 8 yksiväristä ja 7 raidallista palloa. Ja 2 palloa nostetaan perättäin umpimähkäisesti tuosta laatikosta. Niin nyt voi ratkaista myös miettimällä niitä kombinaatioita, eli osajoukkoja. Ja eka mietitään, että kuinka monella tavalla me voidaan valita ylipäätänsä 15 pallosta 2 palloa. Eli kuinka monta 2 pallon osajoukkoa me voidaan muodostaa 15 pallosta. Ja tällähän oli tämä kombinatoriikan merkintätapa, eli 15 on ylhäällä ja alhaalla on 2. Eli ylhäällä on se, että mikä se iso joukko on, ja josta muodostetaan ne 2 pallon suuruiset osajoukot. Ja näin saadaan, että tämä on 105. Mä en tällä videolla käsittele sen tarkemmin tätä kaavaa, että teen sen toisella videolla. Mutta jos joku ei muista, että miten tämä sitten saadaan laskettua, eli 2 kombinaatio 15, niin se on tuolla Speedcrunchin NCR:llä. Eli NCR, sulut ja sitten 15
0,5, niin saadaan toi 105. No, tämän jälkeen mietitään, että kun niitä yksivärisiä palloja on 8 kappaletta, niin kuinka monta kahden pallon osajoukkoa voidaan siitä 8 pallosta muodostaa. Eli kahden pallon kombinaatioita 8 pallosta, samanlainen merkintätapa. Ja tässä saadaan 28. Tämänkin voi Speedcrunchilla laskea. Ja nyt kun me ei haluta yhtään tällaista raidallista palloa, ja niitä raidallisia palloja on 7 siinä laatikossa, niin voidaan ajatella, että 7 raidallisesta pallosta muodostetaan 0 nollan kokoisia osajoukkoja. Tämähän on vain tietenkin yhdellä tapaa mahdollista tehdä. Ja lopulta sitten suhteutetaan nämä keskenään, eli jaetaan tämä 8 pallosta muodostettujen kahden pallon osajoukkojen määrä 15 pallosta muodostettujen kahden pallon osajoukkojen määrällä, eli 28 jaettuna 105, niin sitten kun tämän supistaa, niin tästä tulee toi sama 4/15 osaa todennäköisyydeksi. No, käsitellään vielä tässä tämmöinen viimeisenä esimerkkinä tämä vastatapaus. Eli tämähän on semmoinen, että voi monella tapaa tämänkin ratkaista, mutta tämä on helpointa tehdä vastatapauksen avulla. Eli tämä C-kohta. Nostetaan 3 palloa perättäin, millä todennäköisyydellä nostetuista palloista vähintään 1 pallo on yksivärinen. Ja mikä tälle on sitten vastatapahtuma? Mä merkkaan nyt tätä vastatapahtumaa tällä A, ja sen päällä on sitten tuommoinen viiva, vähän niin kuin vektorimerkki, mutta ei tarkoita kuitenkaan vektoria. Ja nyt A olisi se, että vähintään 1 pallo on yksivärinen, ja sitten tämän A-negaatio. Yksikään pallo ei ole yksivärinen, eli toisin sanoen kaikki nämä 3 palloa on raidallisia. Ja tämä menee, niin kuten tuossa aikaisemminkin, voi käyttää joko tulosääntöä. Eli jos kaikki pallot on raidallisia, niin eka on 7 raidallista palloa 15 pallosta. Sitten kun yksi niistä on otettu pois, niin on 6/14 ja sitten on 5/13. No sitten kun tämän laskee tämän murtolukujen tulon ja sitten supistaa, niin saadaan 1/13. Tai vaihtoehtoisesti mä voin laskea näillä osajoukoilla, eli kuten tuossa äskenkin tehtiin. Ja nyt kun mä oon vasta määrittänyt tämän vastatapahtuman todennäköisyyden, niin sen itse tapahtuman todennäköisyys on 1 miinus tämän vastatapahtuman todennäköisyys. Eli kun mä ykkösestä miinustan tuon vastatapahtuman todennäköisyyden 1/13 osaa, niin mä saan, että tämän varsinaisen tapahtuman todennäköisyys on 12/13 osaa. Eli todennäköisyys sille, että saadaan vähintään 1 yksivärinen pallo, olisi siis 12/13 osaa. Eli tällaisissa on tärkeää olla hyvin tarkka, kun lukee vähintään 1 pallo on yksivärinen, niin se ei ole sama asia, että tasan 1 pallo on yksivärinen, vaan on mahdollista, että se on 1 yksivärinen pallo, 2 yksiväristä palloa tai 3 yksiväristä palloa. Eli jos me laskettaisiin tätä vastatapauksen avulla, niin meidän pitäisi nämä kaikki eri tilanteet käsitellä ja laskea sitten niiden todennäköisyydet yhteen. Eli todennäköisyys sille, että saadaan 1 yksivärinen pallo ja sitten erikseen, että saadaan 2 yksiväristä palloa ja lopuksi, että kaikki pallot on yksivärisiä ja sitten laskettaisiin niiden todennäköisyydet yhteen, niin sillä tulisi tämä sama 12/13 osaa, mutta se on vaan huomattavasti työläämpi projekti kuin tehdä tämän vastatapauksen avulla.